rauhoitutaan, että päästään ensimmäiseen kysymykseen käsiksi. Ensimmäinen kysymys, edustaja Urpilainen. Arvoisa puhemies, jouluun on enää viikko aikaa ja uskon, että monissa suomalaiskodeissa jouluvalmistelut ovat jo täydessä tohinassa. Valitettavasti monessa perheessä jouluvalmistelut tapahtuvat hyvin epävarmoissa tunnelmissa. Kuten eilen julkaistussa kirjassa Suomalaisten hyvinvointi 2010 todetaan, valitettavasti isänmaassamme köyhyys ja eriarvoisuus on lisääntynyt. Lapsia Suomessa elää suhteellisen köyhyysrajan alapuolella saman verran kuin 1970-luvulla, eli 150 000 lasta. Lapsiperheiden ohella monet pitkäaikaistyöttömät ja pienituloiset eläkeläiset elävät hyvin vaikeassa taloudellisessa tilanteessa. Kysyisinkin teiltä, ministeri Rehula, eikö olisi reilua myöntää, että hallituksen politiikka on ollut epäonnistunutta, kun tulokset ovat näin karuja? Ministeri Rehula. Arvoisa herra puhemies, näin joulun alla kuin kaikkina muinakin päivinä vuodessa on reilua myöntää, että meillä on yhteiskunnassa epäkohtia, jotka odottavat korjaamistaan. Meillä on ihmisiä, jotka elävät minimitoimeentulolla ja osa sen minimitoimeentulon jopa alapuolella. Nämä tiedot, jotka eilen Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen tutkimuksessa kerrottiin, ne kertovat yhden todellisuuden siitä, missä tässä maassa mennään. Tässä suhteellisen köyhyyden käsitteessä on aina se ongelma, että se lasketaan tietyistä lukuarvoista ja jopa niiden alle jää ne ihmiset, jotka ovat todella hädänalaisessa tilassa. Hallitus on yrittänyt panostaa esimerkiksi lapsiperheiden osalta, eikä vaan yrittänyt, vaan tehnyt tällä vaalikaudella päätöksiä, jolla on tehty tulonsiirtoja nimenomaan esimerkiksi yksinhuoltaja- ja monilapsisille perheille, joilla ongelmat on suurimmat. Ja lisää kysymyksiä V-painikkeella. Edustaja Urpilainen. Arvoisa puhemies, uskon, että monessa suomalaisperheessä aidosti mietitään, että onko varaa ylipäänsä ostaa lapsille esimerkiksi joululahjoja, koska taloudellinen tilanne on niin tiukka. SDP on tehnyt oman vaihtoehtobudjettinsa, jossa me esitämme muun muassa pienituloisten lapsiperheiden toimeentulotukeen 30 euron korotusta kuukaudessa. Me esitämme työttömien peruspäivärahan ja työmarkkinatuen korottamista sekä pienituloisten eläkeläisten asumistuen parantamista. Meidät saavutti tänään tieto siitä, että itse asiassa hallitus on lisäämässä menoja vähemmän kuin kehykseen oli varattu, eli jopa noin 300 miljoonaa vähemmän. Ja olisinkin kysynyt, että eikö näistä 300 miljoonasta eurosta olisi voitu käyttää köyhien ihmisten aseman parantamiseen, vaikka noin 180 miljoonaa, jolla olisi voitu nostaa kunnallisveron perusvähennys 3000 euroon ja sitä kautta auttaa kaikista heikoimmassa asemassa olevien ihmisten tilannetta. Ministeri Rehula. Herra puhemies, joululla on aikaa 1,5 viikkoa, joka tarkoittaa sitä, että siinä ei paljon vaihtoehtobudjetit auta, kun mietitään, että onko varaa lapsiin. Lapsille ostaa lahjoja. Toistan äsken sanomaani, tällä vaalikaudella on panostettu, on tehty tulonsiirtoja nimenomaan niiden lapsiperheiden osalta, jotka ovat kaikkein köyhimmässä, kaikkein vaikeimmassa asemassa. Yksinhuoltajaperheet, monilapsiset perheet, samoin pienimpien vanhempain isyys-äitiyspäivärahojen nosto työmarkkinatuen tasolle on ollut selkeä päätös kohdentaa ne resurssit, jotka meillä on käytettävissä kaikkein vähävaraisimpien ihmisten elämäntilanteeseen. Seuraava lisäkysymys, edustaja Söderman. Arvoisa puhemies, näissä köyhässä, köyhyyden arjessa on monta kohtaloa, mutta ehkä surullisen kohtalo on nyt näillä omaishoitajilla, jotka vanhoja ihmisiä pienillä tuloilla yrittää hoitaa vanhaa puolisoa, joka on sairastunut.
kunnan palkkio on pieni, jota valtio sitten vielä verottaa, ja vapaapäiviä on vähän, joskus kunta ottaa siitä erillisen maksun. Nyt täällä eduskunnassa ainakin edustaja Hannes Manninen täällä kaikki kerran korosti, että me olemme kaikki valmiit puuttumaan tähän epäkohtaan ja korjaamaan sen, niin mä olisin kysynyt hallitukselta, että miten te ette saaneet tästä esitystä aikaan? Se esitys olisi hyödyllinen näille ihmisille ja hyvin hyödyllinen julkiselle taloudelle, koska tulevaisuudessa näitä omaishoitajia tulisi lisää, ja jos ne jaksaisi hoitaa tehtävänsä hyvin, niin se olisi kaikille eduksi. Ministeri Risikko. Herra puhemies, Sata-komiteahan selvitti tätä asiaa. Se jäi jonkin verran kesken Sata-komitealta ja se otettiin sitten tuonne sosiaali- ja terveysministeriössä, sitä on nyt jatkettu. Eli Sata-komitean ajatus oli se, että hoitotuki ja omaishoidon tuki, palkkio-osuus liitetään yhteen ja se siirretään Kelan maksettavaksi. Tästä kuitenkin selvisi, että tässä ei kaiken kaikkiaan se ratkaisu, mitä esitettiin, niin se ei olisi ollut kovin kestävä. Ja siitä syystä arvioidaan myös semmoista vaihtoehtoa, että niitä hoitotukia ja omaishoidon tuen palkkio-osuutta ei liitetäkään yhteen, vaan pelkkä omaishoidon tuen palkkio-osuus siirrettäisiin Kelaan. Ja tämä selvitys on meillä nyt jatkotyössä ja varmasti saadaan vielä kevään aikana sitä lisätietoa. Ja myöskin se, että mikä sen hintalappu on. Edustaja Kumpula-Natri. Lisäkysymys. Arvoisa puhemies, nyt olette olleet hallitusvastuussa 3 vuotta ja 8 kuukautta ja tuntuu aika turhauttavalta kuunnella ministeri Risikko teiltä selvityksessä olevien asioiden listaa. Sama ollaan käyty vanhuspalvelulaissa, omaishoitoasioissa. Nämä on aika isoja hyvinvointivaltion rakenneasioita ja ministeri ei oikeastaan eduskunnan edessä voi enää mennä selvitysten taakse tässä vaiheessa. Kysyisin siitä, kun terveyseroista kai oli myös hallitusohjelman kirjattu tavoite, ja tämän päivän lehdistä luemme isosta haarukasta, joka on yhä kasvanut. Meidän huonossa terveystilanteessa olevien ihmisten terveys on heikentynyt edelleen tämän hallituskauden aikana, ja sitten niille, joilla on mennyt jo kohtuuhyvin, niin niille on kohdennettu lisäresursseja. Oletteko te tyytyväinen tähän tulokseen, vai oletteko tehnyt virheitä resurssien kohdentamisessa? Me olemme ainakin nähneet, että veroalennukset ovat olleet ylisuuria ja osuneet vielä niille paremmin toimeen tuleville, eivätkä ole auttaneet Suomea säilymään hyvinvointiyhteiskuntana. Ministeri Risikko. Arvoisa herra puhemies. Täällä kysyttiin näistä veroasioista, mutta tämä vastaan siihen terveyseroasioihin, että on aivan totta, että terveyseroihin vaikuttaa hyvin monet asiat. Terveys korreloi, eli on yhteydessä sosioekonomiseen asemaan ja koulutukseen, eli pelkillä terveyspalveluilla me ei terveyseroja pois saa. Me ollaan kehitetty niitä tosi paljon tämän kauden aikana. Me ollaan myös verotukseen erilaisilla keinoin pyritty puuttumaan ja pyritty saamaan sitä kokonaisuutta. Ja se, mitä viittasitte siihen, että ei voi verrata selvityksiin. Teidän erinomaisen hyvät kysymykset nyt kohdistui kyllä niihin kohtiin, mistä tehdään juuri selvityksiä. Jos kysyisitte jotain muuta, joo, niin minulla olisi kyllä varastossa niihin, että mitä niille on tehty. Ministeri Väyrynen. Edustaja Kumpula-Natri kiinnitti huomiota kysymyksessään koko tämän vaalikauden hallituksen toimintaan. Me mielellämme kyllä asetamme sen vertailtavaksi edellisten hallitusten toiminnan kanssa. Tämän hallituksen aikana on hyvin merkittävällä tavalla nimenomaan heikoimmassa asemassa olevien sosiaaliturvaa parannettu, ja myös verotuksessa on tehty oikeudenmukaisia ratkaisuja. Tämän hallituksen politiikka on kaiken kaikkiaan ollut selvästi sosiaalisempaa kuin esimerkiksi edellisen hallituksen. Paljon työtä vielä jää tehtäväksi ja hallitus työskentelee loppuun saakka ja valmistautuu sitten jokainen puolue omalta osaltaan seuraaviin vaaleihin. Onneksi vielä aika paljon on tehtävää meille kaikille. Työtä riittää. Edustaja Tennilä, lisäkysymys. Lipposen hallituksen leikkaukset olivat todella suuri vääryys. Mutta yhtä suuri vääryys on se, ettei näitä leikkauksia ole korjattu 2000-luvulla, vaikka nousukautta pitkään elettiin. Kyllä ministeri Rehula kehuu alituiseen niitä kovia saavutuksia, jotka tällä hallituksella on, ja ottaa esille aina takuueläkkeen sekä alimpien sairaus- ja vanhempainpäivärahojen noston. Takueläkettä voi jonkin verran kehuakin, mutta sairauspäivärahan, alimman sairauspäivärahan ja tämän vanhempainrahan kehumista en kyllä pidä perusteltuna. Nehän nousivat vain työmarkkinatuen tasolle.
joka on, herra ministeri, 17 euroa päivässä. Miten te itse ajattelisitte, jos osaatte asettautua sen 17 euroa päivälle saavan ihmisen asemaan? Miten te itse kuuntelisitte tämmöistä keskusta, jossa ministeri kehua retostaa 17 euron päivätuloa? Osaatteko te kuvitella, missä tunnelmissa se köyhä ihminen on, kun täällä puhutaan, että niillä menee nyt hyvin, kun on 17 euroa päivässä? Miltä tuntuisi teistä itsestänne? Osaatteko edes asennoitua niiden ihmisten asemaan? Ministeri Rehula. Arvoisa herra puhemies. En ole 6,5 kuukauteen kertaakaan kehua retostanut sillä, että nuo summat olisivat sellaisia, että ne kehumisen ja retostamisen, varsinkin sen retostamisen puolen ansaitsisivat. Ne on kuitenkin selkeitä päätöksiä, joita tällä vaalikaudella on tehty niiden ihmisten elämäntilanteen parantamiseksi, joiden toimeentulo on se kaikkein pienin. Ja arvoisa edustaja Tennilä, pitkällä kokemuksellanne, kertokaa minulle yksikin Lipposen hallituksen aikainen leikkauspäätös, jota ei ole viimeisen 15 vuoden aikana muutettu ja tilannetta parannettu siitä, mitä 90-luvun alun laman jäljiltä oltiin. Edustaja Tallqvist, lisäkysymys. Arvoisa puhemies. Nyt nämä tosiaan nämä kaikista köyhimmät ja köyhimmät ihmiset, jotka ovat meidän vanhuksia, ovat lapsiperheitä. Nyt he ovat niin kuin aika kauhussa. Monet ovat soittaneet minulle ja varmaan teille monelle muillekin tästä uudesta terveyskeskusmaksusta, tämä 8 markan maksu tänne terveyshoitajan puheelle. Se on pieni raha tosiaan tässä salissa, mutta sellaiselle ihmiselle, joka elää tuommoisessa 600 euron kuukausi maksulla, niin se on valtava asia. Ja se tarkoittaa sitä, että tulee yhä enemmän valintaa, hoidanko terveyttäni, hoidanko itseäni tai syönkö tämän aterian tänä päivänä. Ja tämä on, en ymmärrä sitä, että kun täällä koko ajan puhutaan, että kuinka tulee paremmaksi ja paremmaksi, kun ihan oikeassa elämässä kaikki menee huonommaksi ja huonommaksi. Tosiaan tämä juopa kasvaa ja kasvaa. Ja nämä on meidän vanhukset, meidän lapsiperheet, meidän heikoimmat. Ministeri Risikko. Puhemies, vaikka tuossa ei varsinaisesti kysymystä ollutkaan, niin vastaan. Eli viittasitte tuohon terveyskeskusmaksuun, niin laki antaa siihen mahdollisuuden, mutta jokainen kunta saa itse päättää, että ottaako näistä sairaanhoitajien käynnistä sitä maksua. Me emme tule esittämään sitä, laissa sanotaan mahdollisuus, mutta sitä asetuksella ei millään lailla normiteta. Edustaja Kerola. Arvoisa herra puhemies, tämä hallitus on tehnyt selkeän strategisen valinnan siitä, että se on halunnut kohdentaa nimenomaan käytettävissä olevia varoja sellaisiin kohteisiin, millä saadaan vaikuttavuutta näköisälle paremmin. Eli on halunnut kohdistaa sosiaaliturvaetuuksia ja perusturvan parantamista lapsiperheisiin ja myös eläkeläisille. Nyt kysymykseni kuuluu ministerille, että onko tehty minkäänlaista vaikuttavuusarviointia siitä, että kumpi vaihtoehto on parempi, sekö, että kohdennetaan isommat summat vai se, että kylvetään niin sanotusti laajemmalle skaalalle? Ja ennen kaikkea tämä on tietysti tulevaisuuskysymys, jota myöskin oppositiossa olisi hyvä harkita, kumpi vaihtoehto on parempi. Myös tätä menetelmää on kokeiltu ja siitäkin on varmaan nähtävissä vaikutusarviointeja. Ministeri Rehula. Puhemies, tuon kaltaista selvitystä en ole nähnyt, mutta kyllä kai lähtökohta on se, että jos niiden ihmisten asemaa parannetaan, joiden toimeentulo on kaikkein alhaisin ja pienin, niin se auttaa heitä. Ja meillä on sosiaaliturvassa erilaisia elementtejä, jolla pystytään tekemään kohdennuksia. Ja tämä on nyt ollut se tie, jonka tämä hallitus on valinnut, on tehty kohdennettuja tulonsiirtoihin muutoksia. Ja kun on minuutista jäljellä, niin edustaja Tennilälle vielä sen verran, kun te kysyitte ministeriltä, että osaanko minä asettua siihen asemaan. Tämä on tässä tehtävässä ja tässä roolissa päivittäistä se palaute, joka tulee siitä ahdingosta, joka ihmisillä tässä maassa on. Mahdollisimman monelle ihmiselle pyritään järjestämään, ja tavoitehan on, että niin hyvä elämä kuin mahdollista, ja edustaja Tennilläkin hyvin tietää, että se, että meillä maassa pyörät pyörii ja ihmisillä on työtä, niin se on se kaikkein paras ja päällimmäisin lääke. Edustaja Jääskeläinen. Puhemies, kansalaisten perusturva on heikentynyt kolmasosalla 90-luvulta lähtien ansiokehityksen nähden. Kansantuote on kaksinkertaistunut
samaan aikaan. Eli rikas on rikastunut, köyhä on kurjistunut. Tätä epäoikeudenmukaisuutta perussuomalaiset eivät voi hyväksyä. Takuueläkkeen nousukin leikkaa asumistukea ja toimeentulotukea. Mitä siitä jää käteen? Ei juuri mitään. Tekeekö hallitus mitään köyhyyden poistamiseksi ennen veret seisauttavia vaaleja? Edustaja, pääministeri, ministeri Väyrynen. Herra puhemies, edustaja Jääskeläinen aivan oikein tätä pidemmän aikavälin kehitystä tarkasteli. Meillähän oli pari hallitusta, jotka leikkasivat voimakkaasti perusturvaa. Ja valitettavasti tätä edellinen hallitus ei parantanut ainakaan sanottavasti perusturvaa. Tällä hallituskaudella on saatu historiallisia parannuksia nimenomaan juuri perusturvan tasoon. Ja mitä tulee jatkoon, niin me kaikki tiedämme jo, mitä ensi vuoden budjetti pitää sisällään. Päätökset, jotka on tähän mennessä tehty, muun muassa takuueläke astuu voimaan ja tätä kautta kaikkein pienintä eläkettä saavien perusturvan varassa elävien ihmisten asema paranee. Ministeri Rehula. Puhemies, keskustelu siitä, että miten kaikkein pienimmän toimeentulon varassa elävät ihmiset elävät ja miten heidän elämäntilannettaan pystyttäisiin kohentamaan, olisi helpompaa, kun edes lähtökohtaisesti voisimme keskustella niillä todellisilla tilanteilla ja todellisilla asioilla, jotka lainsäädäntö mukanaan tuo. Mitä tällä tarkoitan? Edustaja Jääskeläinen väitti, että asumistuki leikkautuu, toimeentulotuki leikkautuu niiltä ihmisiltä, jotka saavat takuueläkkeen. Ne, jotka saavat takuueläkettä, se vaikuttaa asumistukeen, mutta tuosta takuueläkkeestä jää heillekin yksittäisille ihmisille 96 euroa ja henkilöille, jotka ovat avioliitossa, 120 euroa kuussa lisää. Tässä on myös yksi väittämä siitä, että koko asumistuki leikkautuisi takuueläkkeen verran. Se ei pidä paikkaansa. Edustaja Heinäluoma. Arvoisa puhemies, todellakin eilinen tutkimus oli kyllä äärimmäisen pysäyttävä. Taisi jopa pääministerikin sanoa tämän päivän lehden mukaan, että se oli ajatuksia herättävä. Sekä terveyserot että toimeentuloerot ovat kasvusuunnassa. Ministeri Pekkarinen on säännönmukaisesti puhunut siitä, että myös hyväosaiset pitäisi saada mukaan laman laskun maksamiseen. Ja tämähän on oikea vaade sikäli, että jotta voidaan pitää hyväosaisten jälkeen vähäosaisista huolta, niin täytyy olla rahaa, jostain pitää verotulojen tulla. Ja olen ihmetellyt sitä, että vaikka ministeri Pekkarinen säännönmukaisesti käyttää tämän puheenvuoron, että hyväosaisten pitää tulla laman laskun mukaan maksamiseen, niin mitään ei tapahdu. Ja sen takia kysynkin nyt ministeri Väyryseltä, että kun olitte samassa budjettiriihessä ministeri Pekkarisen kanssa, esittikö hän siellä joitakin ehdotuksia esimerkiksi pääomaverotuksen nostamisesta? Ministeri Väyrynen. Pekkarinen vastaa. Ministeri. Herra puhemies. Ehkä on parempi, että ministeri Pekkarinen vastaa tähän kysymykseen, joka hänelle osoitettiin. Sanoisin vain sen, että on tietysti tärkeää, kun ajatellaan oikeudenmukaisuutta, tarkastella kokonaisuuksia. Ja jos tarkastellaan kaiken kaikkiaan tämän hallituskauden politiikkaa, se on ollut selvästi oikeudenmukaisempaa kuin edellisen hallituksen politiikka. Oikeaan suuntaan on menty, mutta vielä parannettavaa on. No Pekkarinen, ministeri Pekkarinen. Niin, arvoisa puhemies, ehkä on kohtuullista, että saan nimeltä mainittuun kysymykseen vastata. Edustaja Heinäluoma, olen todella sitä mieltä, että veronmaksukyvyn pitää olla verotuksen fiskaalisten periaatteiden ohella tärkeä periaatte, mille verotusta rakennetaan. Tämän hallituksen aikaa, toisin kuin silloin, kun me, edustaja Heinäluoma, olimme samassa hallituksessa, on kahteen kertaan lisätty ja korotettu nimenomaan kunnallisverotuksen perusvähennystä. Kerrotaan kaikille, myös niille, jotka katsovat televisiosta, mitä tämä tarkoittaa. Tämä tarkoittaa sitä, että on kymmenillä tuhansilla, en uskalla sanoa, onko yli 100 000, kenties yli 100 000, on niiden ihmisten määrä, jotka tähän saakka ovat pienituloisena maksaneet veroa, mutta kun sitä perusvähennystä on nostettu, niiden ei tarvitse enää maksaa veroa lainkaan. Ja tämä on ihan oikea. Mitä tulee pääomaverotukseen, mitä tulee osinkojen verotukseen, nimenomaan suurten osinkojen verotuksen kiristämiseen,
olen kyllä joka kertakin puhunut silloin ja nyt viimeisessäkin haastattelussa puhuin nimenomaan seuraavan vaalikauden aikaisista toimenpiteistä. Edustaja Heinäluoma. Tässä aletaan päästä olennaiseen, koska kysymys on siitä, mitä puhutaan julkisesti ja tupailossa ja mitä tehdään päätöksenteossa. Kyllähän ensi vuoden alusta kansalaiset näkee, mikä on tämä oikeudenmukainen verolinja, kun alkaa sähkölaskut nousta ja koko tämä energiaverolasku tulee ja se näkyy myös lämmityksen kustannusten huomattavana nousuna. Mutta ministeri Pekkarinen, ette te keväällä puhunut mitään siitä, että mitä tehdään perusvähennyksen osalta, jolle muuten ei tehty yhtään mitään muuta kuin 2 euron muutos. Sen sijaan te puhutte hyväosaisten tulosta mukaan maksamaan laman laskua. Ja vaikka kuinka katson budjettikirjaa, niin ei siellä ole ensimmäistäkään esitystä. Energiaverot kohdistuu kipeästi pieniin ja keskitulosiin, ettekä te ole uskaltanut sitä tehdä edes selvitystä, mikä tämä tulonjakovaikutus on. Kysyinkin ministeri Väyryseltä ja toistan nyt kysymyksen. Esittikö ministeri Pekkarinen yhtään ehdotusta, miten hyväosaiset tulisivat ensi vuonna mukaan laman laskun maksamiseen? Ministeri Väyrynen. Puhemies, edustaja Heinäluoma, joka on ollut itse hallitustyöskentelyssä mukana, tietää, ettei ole tapana hallituksen sisäisistä keskusteluista kertoa. Eri puolueilla on erilaisia näkemyksiä, tehdään monenlaisia ehdotuksia. Hallitus tekee kompromisseja ja sitten näitä kompromisseja yhdessä puolustetaan. Näin me teemme. Jos ministeri Pekkarinen haluaa täydentää vastaustaan, niin se sallittakoon. Ministeri Pekkarinen. Annetaan Pekkarisen vastata. Arvoisa puhemies. Molemmilla kertaa, kun on kunnallisveron perusvähennyksen nostaminen ollut esillä, olen sekä reilusti ennen niitä ratkaisuja, jolloin ne on tehty, että niiden tekemisen aikaan hallituksen sisällä todellakin pitänyt huolta siitä, että tätä perusvähennystä nostetaan. Olen myöskin keskustelussa pitänyt esillä ajatusta siitä, että tämä verotuksen, siis kun nyt tehdään inflaatiovähennys ja sen jälkeen vielä sitten kevennetään se liukuma, kun ansiot lisääntyy, olen myöskin kyseenalaistanut sen. Kyllä se, mitä olen julkisuudessa sanonut, on myöskin hallituksen sisällä ollut esillä, mutta on ilman muuta selvää, että sen jälkeen, kun siitä asiasta ratkaisu tehdään, en siitä asiasta julkisuudessa sen jälkeen keskustelua käy. Olen viimeiset puheet ja keskustelut tai esille tuomani ideat myöskin sosiaalidemokraattien seminaarissa, missä puolueen puheenjohtaja oli paikalla, nimenomaan puhunut siitä, mitä seuraavan vaalikauden aikaan osinko- ja pääomaverotuksessa pitää tehdä. Edustaja Asko Seljavaara. Arvoisa puhemies, eriarvoisuus ei todellakaan ole lisääntynyt niin paljon kuin yleensä uskotaan. Minulla on tässä se OECD-raportti, joka osoittaa, että hyvinvointiin vaikuttaa monet muutkin seikat kuin pelkkä tulo. Esimerkiksi hyvä terveydenhuolto, vanhustenhoito ja niin edespäin. Kysyisinkin ministeri Risikolta, että mitä lainsäädäntöteitse vielä voisi tehdä vanhustenhoidon parantamiseksi, paitsi tämä omaishoidon tuen parantaminen? Ministeri Risikko. Niin, arvoisa puhemies, juuri niin kuin Asko Seljavaara sanoi, niin ei pelkkä tulo ja pelkkä työtulo ole se, joka tekee ihmistä hyvinvoivaksi, mutta rahalla on valtavan suuri merkitys. Me tiedämme, että ei Suomessa pysty elämään, jos ei ole riittävästi rahaa. Ja tarvitaan myöskin taloudellisia tukia, mutta tarvitaan myöskin palveluja, tarvitaan hyvä koulutus, tarvitaan harrastusmahdollisuuksia ja monia. Siitä se hyvinvointi muodostuu meille itse kullekin. Edustaja Ville Niinistö. Puhemies, kyllä hallituksen ja meidän jokaisen kansanedustajan täällä on syytä nöyrinä tunnustaa, että lapsiperheiden köyhyyskehitys on huolestuttava. Tämä hallitus on perinnyt 1990-luvulta taasti taantuvan sosiaaliturvan ja pyrkinyt paikkaamaan sitä, tehnyt merkittäviä korotuksia ja esimerkiksi lapsiperheiden etuudet on nyt sidottu indeksiin, jolloin estetään, että kehitys taantuu merkittävästi jatkossa. Mutta arvoisa puhemies, kyllä pitää miettiä nyt ensisijaisesti sitä, että miten jatkossa voidaan tätä kehitystä korjata. Se, jos erityisesti ne merkit siitä, että lapsiperheiden köyhyys on periytyvää, niin jos se pitää paikkansa, niin se on vakava askel kohti luokkayhteiskuntaa, vastoin suomalaisen yhteiskunnan ideaalia, että jokaisella meistä on yhtäläiset mahdollisuudet hyvään elämään, hyvään koulutukseen. Niin kysynkin ministeri Rehulalta sitä, että mitkä olisivat ne tehokkaimmat toimet pyrkiä parantamaan köyhimpien asemaa. Esimerkiksi takuueläke on tapa parantaa perusturvaa eläkeläisten puolella, niin voisiko perusturvaa nostaa ilman, että ansiosidonnaista samalla nostetaan? Minuutti. Mitä muita keinoja voisi olla? Ministeri Rehula. Arvoisa
herra puhemies. Nyt menen myös ministeri Risikon tontille, mutta uskallan sen tehdä, koska olemme tänään viimeimmäksi tästä asiasta puhuneet keskenämme. Tämähän on kokonaisuus, joka edellyttää sitä, että meillä on mahdollisimman hyvät palvelut pienille lapsille. Meillä on kouluterveydenhuolto, opiskelijaterveydenhuolto mahdollisimman hyvällä tolalla. Me saadaan kiinni niitä tilanteita, joissa on syrjäytymisen vaara, syrjäytymisen uhka suuri. Me saadaan apua niille lapsille, jotka sitä apua tarvitsee. Toisekseen tulonsiirtojen osalta lapsiperheille ja nimenomaan niiden lapsiperheiden osalta, jotka ovat kaikkein vaikeimmassa asemassa, yksinhuoltajat, monilapsiset perheet, kohdentamalla mahdollisuudet tulonsiirtoihin silloin, kun niitä on, niin heille. Edustaja Urpilainen. Puhemies, jäin miettimään tuossa itsekseni, että miltäköhän mahtaa tavallisen televisiokatsojan mielessä kuulostaa nämä hallituksen vastaukset, jotka pääasiassa ovat edellisten hallitusten nokittelua ja tekemättä jättämisten tai väärien tekemisten toistelua. Minä luulen, että niiden pienitulosten eläkeläisten ja lapsiperheiden, jotka todella ovat hädässä ja valmistautuvat taloudellisessa ahdingossa jouluun, niin heitä nämä vastaukset eivät kyllä tyydyttäneet. Eikä ne tyydyttäneet meitä sosiaalidemokraattejakaan, ja juuri siitä syystä huomenna tullaan eduskunnassa äänestämään meidän esityksestä parantaa lapsiperheiden, työttömien ja eläkeläisten asemaa. Mutta siitä huolimatta, että vastaukset eivät tyydyttäneet, niin haluan toivottaa hallituksen ministereille, puhemiehelle, edustajatovereille ja kaikille kyselytuntia seuraaville kansalaisille hyvää, rauhallista joulua ja onnellista uutta vuotta. Ministeri Väyrynen. Herra puhemies, television katsojat ovat seuranneet tätä lähetystä. Ministeri Rehula ja minä omalta osaltani ja muutkin puheenvuoron käyttäjät ovat kyllä hyvin nöyrällä mielellä vastanneet ja myöntäneet, että paljon on tehtävää. Niin, että myöskin vaalien jälkeen muodostettavalla uudella hallituksella on kädet täynnä työtä. Me elämme vaikeita aikoja ja monia puutteita on olemassa, joihin on korjausta haettava. Minä haluan puolestani hallituksen puolesta kiittää oppositiota terhakasta toiminnasta ja toivottaa hyvää joulua koko oppositiolla. Kyselytunti kyllä jatkuu joka tapauksessa. Tämä kysymys on loppuun käsitelty. Otetaan seuraava kysymys. Edustaja Arhinmäki. Tuloerojen kasvun vastainen taistelu, köyhyyden vastainen taistelu on taistelua tasa-arvon puolesta. Myös koulutuksen tasa-arvon puolesta työtä tekeminen on äärimmäisen tärkeää suomalaiselle yhteiskunnalle. Suomalainen peruskoulu on saanut erinomaisia tuloksia kansainvälisissä tutkimuksissa. Se on tärkeimpiä, ellei tärkein tasa-arvoittava tekijä suomalaisessa yhteiskunnassa. Ongelmia toki on ollut. Luokat ovat liian suuria, tukiopetusta ei saa riittävästi. Ja kouluviihtyisyys on ollut heikolla tasolla. Te, ministeri Virkkunen, olette ajaneet eteenpäin peruskoulun tuntijako-uudistusta. Te yrititte romuttaa tämän kansainvälisesti huomiota saaneen tasa-arvoisen peruskoulun lisäämällä epätasa-arvoista valinnaisuutta. Te ette puolustanut kouluviihtyisyyttä parantamalla taide- ja taitoaineiden opetusta kouluissa. Vasta tulleen tiedon mukaan tämä teidän esityksenne on kaatunut, mikä on hyvä asia koulutuksellisen tasa-arvon kannalta. Miten kommentoitte tätä, että teidän yritys heikentää peruskoulua kariutui? Ministeri Virkkunen. Arvoisa puhemies, pidän luonnollisesti sitä hyvin valitettavana, että tuo uudistus kariutui toisin kuin edustaja Arhinmäki väitti. Tuo esitys piti sisällään nimenomaan paljon perusopetuksen tasa-arvoa edistäviä elementtejä, joita olivat muun muassa se, että minimituntimäärää olisi nostettu. Tällä hetkellä lasten välillä on erittäin suuria eroja koulusta ja kunnasta riippuen, paljonko kunta antaa opetusta, jopa 500 tuntia perusopetuksen aikana. Tuota eroa olisi kurottu umpeen. Samoin olisi lisätty lasten tasa-arvoa. Mahdollisuuksia valita kieliopintoja. Tällä hetkellä jopa puolet kunnista ei tarjoa vapaaehtoisia kieliopintoja lainkaan. Pääosa kunnista ei tarjoa mitään muuta vaihtoehtoa kuin englantia pitkäksi kieleksi. Pidän näitä muun muassa erittäin tärkeinä kysymyksinä koulutuksellisen tasa-arvon kannalta.
Myös lasten hyvinvointia olisi edistänyt se, että liikuntatuntien määrää olisi kyetty lisäämään ja samalla lisäämään myös taito- ja taideaineiden asemaa, koska sillä on erittäin suuri merkitys lasten hyvinvoinnin ja kouluviihtyvyyden kannalta. Otetaan muutama lisäkysymys. Edustaja Arhinmäki. Arvoisa puhemies, kokoomuksen koulutuksellisen tasa-arvon käsitys kyllä eroaa selvästi enemmistön eduskunnassakin ja Suomen kansasta näkemyksestä. Mutta valitettavasti te olette onnistuneet, ministeri Virkkunen, ajamaan jo yhden koulutuksellista tasa-arvoa heikentävän lain läpi täällä, jota vasemmisto vastusti, nimittäin yliopistolain uudistamisen. Me totesimme silloin, kun lakia oltiin tekemässä, että se tulee heikentämään työntekijöiden asemaa, lisäämään ulkopuolisten yritysten valtaa yliopistoissa ja avaa mahdollisuuden lukukausimaksuille. Te kokoomuslaisena opetusministerinä, te ministeri Virkkunen, kehuitte yliopistolakia parhaaksi, mitä yliopistoja tapahtuu niiden perustamisen jälkeen, ja tukea saitte keskustalta, vihreiltä ja RKPltä. Nyt professoriliiton ja tieteentekijöiden liiton viime viikolla julkistaman tutkimuksen mukaan vain joka kymmenes yliopistojen työntekijä on sitä mieltä, että uudistus oli onnistunut, selvästi yli puolet pitää sitä epäonnistuneen. Nyt kysynkin teiltä, ministeri Virkkunen, miten kommentoitte tämän tutkimuksen tulosta? Myönnättekö, että hallitus epäonnistui pahoin yliopistolaki-uudistuksessa? Ministeri Virkkunen. Arvoisa puhemies, yliopistolaki ei suinkaan ole heikentänyt koulutuksellista tasa-arvoa. Juuri muutama viikko sitten kanadalainen tutkimuslaitos arvioi maailmanlaajuisesti nuorten mahdollisuuksia päästä korkeakoulutukseen eri maissa, ja Suomi todettiin tässä maailman tasa-arvoisimmaksi maaksi. Meillä suomalaisilla on mahdollisuus omasta syntyperästä, varallisuudesta, asuinpaikasta riippumatta kouluttautua niin pitkälle kuin haluja on. Se johtuu siitä, että meillä opiskelu on maksutonta ja kaikille on mahdollista saada opintososiaalisia etuja. Sen sijaan nuo tulokset, joihin edustaja Arhinmäki viittasi yliopistojen henkilöstön osalta, ne ovat erittäin huolestuttavia. Sinänsähän henkilöstö totesi, että yliopistolaki ei sinänsä ole se ongelma, vaan lain toimeenpano yliopistoissa. Tämä vuosi on ollut erittäin suurta muutoksien aikaa kaikille yliopistoille, ja on tärkeää, että ne kiinnittävät vakavasti huomiota omaan johtamiseensa ja siihen, että nyt yliopistot ovat itse työnantajia. On tärkeää ottaa myös henkilöstöhallinnossa sellainen ote, että siellä henkilöstöä kuullaan ja annetaan riittävästi tietoa näiden kaikkien muutosten keskellä. Edustaja Uotila. Puhemies, ministeri Virkkunen, todella yritätte kehua sitä tuntia, kaatunutta tuntijako-uudistusta sillä, että se olisi parantanut taito- ja taideaineiden asemaa. Monet asiantuntijat ovat todenneet, että se valinnaisuus, jonka lisäämiseen te vedotte, se olisi jäänyt näennäiseksi. Jotta esimerkiksi käsityö, tekninen työ, taide ja taitoaineet olisivat voineet toteutua, olisi tarvittu tosi suuria kouluja, jotta olisi voitu muodostaa opettajille sellaisia kokonaisuuksia, että tätä alaa oltaisiin pystytty opettamaan. Se olisi ollut näennäistä, se valinnaisuuden lisääminen. Miten te voitte perustella vastoin kaikkien asiantuntijoiden käsitystä, että taide ja taitoaineiden osuus olisi vahvistunut ja esimerkiksi käsityö ja tekninen työ olisi vahvistunut? Ministeri Virkkunen. Arvoisa puhemies, edustaja Arhinmäen ja edustaja Uotilan puheenvuoroissa tulee juuri oivallisesti esiin se, kuinka eri tavalla valinnaisuudesta ajatellaan. Toisaalta edustaja Arhinmäki kritisoi sitä, että valinnaisuutta olisi tuotu liikaa, ja Uotila taas esittää, että tämä olisi ollut näennäisvalinnaisuutta, sitä ei olisikaan ollut tarpeeksi. Mutta sinänsä se hallituksen ehdotus, jota hallitus olisi käsitellyt, jonka itse olin rakentanut, se luonnollisesti muotoutui tuon työryhmän työstä ja siitä tulleen lausuntokierroksen palautteen pohjalta sekä eri hallitusryhmien näkemyksestä. Ja muun muassa juuri tuo suuri valinnaisuuden varaan jättäminen taito- ja taideaineiden kesken oli se, joka huolestutti alan opettajia. Ja tämän osalta esityksessä oli kyllä muutos, eli enemmän oli yhteistä, kaikille yhteistä taito- ja taideaineosuutta. Edustaja Vahasalo. Maailma muuttuu jatkuvasti, teknologiakehitys on valtaisaa ja meidän peruskoulumme laatu ei ole suinkaan itsestään selvää, vaan sitä tulee kehittää jatkuvasti, koska tämän päivän 7-vuotias on vielä työelämässä 2060-luvulla ja tämä peruskoulu pitää tuottaa sitä tulevaisuuden osaamista nyt jo tänä päivänä. Tämä tuntijako-uudistus oli huono asia, että se näin kaatui, ja olisinkin kysynyt ministeri Virkkuselta, että miten tästä nyt eteenpäin, miten voidaan sitä uuden ajan kansalaisen taitoja
nyt opettaa, miten käy maamme kilpailukyvyn, koska peruskoulu on se tärkeä vaihe, joka perustuu sille, että mitä voidaan opettaa toisella asteella ja mitä voidaan opettaa sitten korkeakouluasteella. Tämä koko koulutusjärjestelmän kokonaisuus, joka vaikuttaa toinen toisiinsa. Ministeri Virkkunen. Arvoisa puhemies, uskon, että itse asiassa kaikki tässä salissa ehkä jopa ovat samaa mieltä siitä, että perusopetus on suomalaisen tulevaisuuden ja hyvinvoinnin kivijalka. Siellä lasten on tärkeää saada ne tiedot ja taidot asuinpaikasta riippumatta, jotka ovat tarpeellisia tulevaisuuden jatko-opinnoille ja työelämässä menestymiselle ja oman elämän rakentamiselle. Yhtä tärkeää kuin se, että perusopetuksessa opitaan tulevaisuuden kannalta tarpeelliset tiedot ja taidot, on mielestäni se, että peruskoulu tuottaa kaikille hyvän itsetunnon, kannustaa käyttämään omia kykyjään ja ennen kaikkea tuo sellaisen oppimisen ilon ja motivaation, joka kantaa sinne jatko-opintoihin ja läpi elämän. Ja on totta, että meillä on paljon myös uudistettavaa opetuksessa. Se oli sinänsä myös tämän muutama viikko sitten julkistetun PISA-tutkimuksen tutkijoiden johtopäätös Suomessa. Heidän johtopäätöksensähän oli se, että rohkeutta perusopetuksen uudistamiseen. On tärkeää suunnata tulevaisuuteen katsetta ja arvioida, minkä tyyppisiä tietoja ja taitoja minuutti tulevaisuudessa tarvitaan. Riksdagsledamot Nordman. Edustaja Nordman. Arvoisa puhemies, värderade talman. Harmittaa suuresti, että tuntijakouudistus kaadetaan. Ja ajattelen nyt hyötyliikuntaa. Varsin laajasti on nyt ymmärretty, että pitää tukea lisää liikuntaa ja nimenomaan kouluissa, ikärakennetta ajatellen, terveyseroja ajatellen ja työelämän vaatimuksissa tulevaisuudessa. On varsin suurista arvoista kyse ja on nyt yritettävä edelleen päästä parempaan, terveellisempään ratkaisuun, mitä koululiikuntaan tulee, ja nopeastikin. Ministeri Virkkunen. Arvoisa puhemies, on aivan totta, että viime vuosina on tehty hyvin paljon työtä sen eteen, että voitaisiin lisätä lasten liikuntaa kaiken kaikkiaan koulupäivään, ja tässä tärkeässä roolissa ovat muun muassa välitunnit. Lapset ovat välitunneilla 5 tuntia viikossa, eli pitempään kuin millään yksittäisellä oppitunnilla. On tärkeää, että koulujen pihoja uudistettaisiin niin, että ne mahdollistaisivat liikkumisen välitunnilla, pelaamisen, leikkimisen, ja myös koulumatkat suunniteltaisiin niin turvalliseksi, että lapset voisivat muutaman kilometrin matkan liikkua pyörällä tai jalan, eikä vanhempien pitäisi sen vuoksi tuoda autolla lapsia kouluun, että katsotaan, että matka on niin vaarallinen. Mutta tärkeässä roolissa on ilman muuta koulujen kerhotoiminta myös, joka on käynnistetty tällä hallituskaudella uudelleen. Mutta näistä huolimatta olen edustaja Nordmanin kanssa samaa mieltä, että siitä huolimatta olisi tärkeää myös näitä varsinaisia liikuntatunteja lisätä. Niitähän on viime vuosikymmenillä vähennetty ja kuitenkin samaan aikaan myös arkiliikunta on vähentynyt. Ja tällä on erittäin iso kansanterveydellinen merkitys. Tiedämme, että nuorena opittu liikuntatottumus säilyy parhaiten läpi elämän. Edustaja Puumala. Herra puhemies, kyllähän on aika vaikea ajatella sillä tavalla, että se lisäisi tasa-arvoa, jos alakoulusta laitettaisiin nuoret uraputkeen. Siis aika vaikea on ajatella reipas valinnaisuuden lisääminen jo alakoulussa, edelleen jatkuen yläkoulussa, jonka te tässä esititte. Kyllä keskustan näkemyksen mukaan heikommista on pakko koulussa puolustaa. Me olimme rakentamassa tasa-arvoista ja tasavertaista peruskoulua, eikä meidän hallituskaudella voi lähteä sellaista järjestelmää purkamaan. Kyllä se vain yksinkertaisesti on näin. Edelleen sitten on myöskin niin, että jos tekee uudistuksia, niin niihin täytyy olla rahoitus. Ja tässä uudistuksessa tällaista rahoitusta ei ollut pystytty osoittamaan. Se oli myöskin meille ylitse pääsemätön este. Mutta meillä on, ministeri, halu taito- ja taideaineita lisätä. Se on kirjattu myöskin hallitusohjelmaan, nimenomaan tämä kohta. Nyt kysynkin, voisitteko asetuksella muuttaa ja viedä tätä asiaa eteenpäin, koska se on meidän tahtotilamme ja vilpitön toive. Ministeri Virkkunen. Arvoisa puhemies, sinänsä edustaja Puumalan käsitys siitä, että hallitus olisi viemässä lapsia uraputkeen alakoulussa, ei pidä paikkaansa. Tuossa esityksessä, jonka olin valmistellut, olisi valinnaisuutta lisätty 4 vuosiviikkotunnilla, eli käytännössä 1 tunti lisää 4 kouluvuonna. En näe, että se olisi ollut radikaali muutos, vaan se olisi ollut nimenomaan koulujen itsensäkin toivoma muutos. Nyt nähdään, että tällä hetkellä tuota liikkumavaraa on liian vähän. Sinänsä on tarpeellista, että jonkin verran on myös siellä koulutasolla tätä liikkumavaraa, että muun muassa musiikkiluokkia ja tämän tyyppisiä painotuksia voidaan toteuttaa, joita pidetään hyvin tärkeänä ja arvostetaan. Sinänsä en pidä
perusteltuna sitä, että pelkästään taito- ja taineaineiden osiolta tehtäisiin muutoksia, koska aina näiden tuntimäärän lisääminen joka tapauksessa vaikuttaa kaikkiin muihin oppiaineisiin vähentävästi, eli se vaikuttaa koko tuntijakokehikkoon, ja ellemme nosta minimituntimäärää, niin liikkumavaraa ei myöskään kovin paljon tuolla tuntijakotaulukon sisällä ole. Ja näitä uudistuksia on syytä tehdä hyvin pitkäjänteisesti, koska tämä käynnistää myös luonnollisesti pitkän suunnittelutyön kunnissa, ja sen johdosta on tärkeää, että tehdään kerralla sitten sellainen uudistus, jonka varassa voidaan 2020-luvulle saakka mennä. Edustaja Peltonen. Puhemies, tuntijakouudistus ei todellakaan ole saanut hyväksyntää oikein millään taholla, vaan muun muassa kaikki opetusalan asiantuntijat ja muutkin tahot ovat jättäneet esitykseen eriävät lausunnot. Uudistus tällaisena tulisi todellakin jakamaan kuntia ja lapsia eriarvoiseen asemaan, koska kunnilla on hyvin erilaiset tilanteet pystyä järjestämään opetus näin suuren valinnaisuuden kanssa. Ja te olette myös valmis valinnaisuutta lisäämään yhteisten perusopintojen vähentämisellä, muun muassa äidinkielestä, vaikka juuri olemme saaneet tiedon, että suomalaiset ovat tippuneet äidinkielessä lukutaidossa PISA-tutkimuksessa. Oletteko edelleen todella tämän esityksen takana ja valmis tuhoamaan suomalaisen perusopetuksen tällä esityksellä? Ministeri Virkkunen. Arvoisa puhemies, työryhmän, johon edustaja Peltonen itse kuului kesällä valmistelema raportti, todella sai lausuntokierroksella paljon myös kritiikkiä, ja tuo lausuntokierroksen palaute oli luonnollisesti huomioon otettu ja sen pohjalta muokattu tuota esitystä. Muun muassa äidinkielen tunteja ei oltu vähennetty tuossa esityksessä. Mutta sen sijaan tuo, mitä edustaja Peltonen esittää, että tämä olisi ajanut kunnat eriarvoiseen asemaan, koska niillä ei ole samanlaista mahdollisuutta tarjota lapsille opetusta. Mielestäni se ei ole oikea tapa lähestyä perusopetusta. Itse pidän hyvin tärkeänä sitä, että lapsilla asuinpaikasta riippumatta on mahdollisuus saada tasa-arvoinen, hyvälaatuinen perusopetus ja että lapset ja vanhemmat voivat luottaa siihen, että omasta lähikoulusta saa maailman parasta opetusta. Tämän varaan haluan suomalaista perusopetusta myös jatkossa rakentaa. Ja vielä edustaja Arhinmäki. Arvoisa puhemies, Elinkeinoelämän keskusliitto ajaa lukukausimaksuja yliopistoihin. Teknologiateollisuus esittää yliopistojen ja korkeakoulujen ja ammattikorkeakoulujen määrän puolittamista. Elinkeinoelämä on se, joka pyörittää kokoomuksen ja opetusministeri Virkkusen koulutuspolitiikkaa. Tämä peruskoulun tuntijakoesitys olisi merkinnyt muun muassa piilotasokurssien tuomista peruskouluun. Sitä, että kaikki koululaiset eivät olisi enää yhtenäisessä ja yhtäläisessä peruskoulussa samoissa luokissa opiskellut, vaan olisi varhaisessa vaiheessa jaettu taustan perusteella hyviin ja huonoihin oppilaisiin. Kun te sanoitte, että tämä olisi tuonut lisää tasa-arvoa, niin ketkä ovat, ministeri Virkkunen, ne tahot, jotka vastustavat koulutuksellista tasa-arvoa suomalaisessa yhteiskunnassa, ketkä tämän kaatoivat? Kumpi on teille tärkeämpää, oppilaiden tasa-arvo vai Elinkeinoelämän keskusliiton näkemykset koulutuspolitiikasta? Ministeri Virkkunen. Arvoisa puhemies, jo tässä keskustelussa on käynyt esiin se, että täälläkin henkilöillä on hyvin erilaisia käsityksiä siitä, mitä on koulutuksellinen tasa-arvo. Te muun muassa vetositte siihen, että kaikkien pitäisi opiskella yhtenäisessä luokassa, samoissa ryhmissä koko perusopetuksen ajan, kun taas Uotila esitti, että pitäisi olla mahdollisuutta enemmän myös valita mieleisiä aineita. Itse pidän hyvänä sitä, että kaikilla on tietty perustaso, tietyt tiedot ja taidot, oppiaineet, joita opiskellaan, mutta sen lisäksi on hyvä, että voi myös oman mielenkiintonsa mukaan jonkin verran valita, varsinkin yläkouluvaiheessa niitä aineita, johon erityisesti haluaa paneutua ja keskittyä. Meillä Suomessa lähdetään siitä, että jokaiselle on tarjottava omien kykyjensä ja tarpeidensa mukaista opetusta. Ja itse katson, että jokaisella lapsella on tiettyjä vahvuuksia, joissa on opettajan pystyttävä häntä kannustamaan eteenpäin ja rohkaisemaan eteenpäin, antamaan vaativampia tehtäviä, mutta kaikilla, myös lahjakkailla oppilailla, on niitä puolia, joissa on enemmän tuen tarvetta. Ja tässä opettajan rooli on erittäin tärkeä, että pystyy tunnistamaan ja antamaan tukea ja rohkaisemaan oikeassa vaiheessa. Tämän johdosta on hyvin tärkeää, että opetusryhmät eivät ole liian suuria, vaan että opettajalla on riittävästi aikaa kaikille oppilaille, ja tätähän hallitus on erityisrahoituksella ollut varmistamassa viime vuosien aikana ja tulee jatkamaan myös ensi vuonna. Tämä kysymys on tällä kertaa loppuun käsitelty. Otetaan seuraavia kysymyksiä nopeammassa tahdista. Voidaan niitä ottaa useampia noin kello 17 mennessä. Edustaja Räsänen. Mies, koulut valmistautuvat joulujuhliin. Opettajilta ja vanhemmilta on tullut
huolestuneita yhteydenottoja siitä, että omassa koulussa on luovuttu tai ollaan luopumassa sellaisista jouluperinteistä kuin Enkeli taivaan virsi, joulukuvaelma tai jouluevankeliumi. Ja näistä traditioista luopumista on perusteltu vuoden 2003 uskonnonvapauslailla, vaikka sen perusteluissa nimenomaisesti painotettiin, että lain tarkoituksena ei ollut muuttaa koulujen käytäntöjä kristilliseen perinteiseen kuuluvien juhlien osalta. Oppilailla on kyllä oman tunnon syistä oikeus kieltäytyä esimerkiksi joulujumalanpalveluksesta, mutta sen sijaan perustuslakivaliokunta mietinnössään tähdensi sitä, että nämä kristilliset juhlatraditiot, esimerkiksi virsi, ovat osa suomalaista kulttuuria, ei uskonnon harjoittamista. Opetusministeri Virkkunen, mitä aiotte tehdä, että lapset saisivat jatkossakin aloittaa joulunviettonsa Enkeli taivaan virrellä koulusta riippumatta? Arvoisa puhemies, edustaja Räsänen kuvasi tilannetta aivan oikein. Eli Suomessa on hyvin tärkeä lähtökohta ja arvo on se, että täällä on uskonnon vapaus ja siihenhän perustuu myös tuo eduskunnan säätämä laki ja perustuslakivaliokunnan lausunto ja mietintö siitä. Eli Suomessa jokaisella täytyy olla mahdollisuus harjoittaa omaa uskontoaan, mutta ketään ei saa velvoittaa harjoittamaan toisen uskontoa. Ja kouluissa ja päiväkodeissa tänä päivänä on pyrittävä ottamaan myös nämä kysymykset huomioon. Suomessa kristillinen perinne on tärkeä osa yhteiskuntaa ja myös joulunviettoa, mutta vanhemmille on hyvissä ajoin myös kerrottava siitä, jos koulussa on kristillisiä joulujuhlia esimerkiksi, että he voivat ottaa kantaa siitä, että osallistuvatko heidän lapsensa. Itse katson, että maalais- tai kaupunkilaisjärjellä näissä kysymyksissä voidaan kyllä menetellä aivan hyvin ja yhdessä kotien kanssa toimimalla. Kristillisistä jouluperinteistä ei ole missään nimessä syytä luopua, mutta näistä on vain tiedotettava vanhemmille hyvissä ajoin ja kerrottava, että tällaiset on tulossa, jotta he voivat ottaa kantaa siihen, että ovatko heidän lapsensa mukana osallistumassa tai esiintymässä. Edustaja Alatalo. Arvoisa puhemies, jatkan tästä. Kouluissa ja päiväkodissa todella on tällä hetkellä keskustelua siitä, että miten järjestää juhlia, jos on sellaisia lapsia, jotka eivät ole kristittyjä. Meille keskustalaisille on tärkeää tietysti suvaitsevaisuus, mutta myös perinteinen kunnioittaminen. Ja kouluissa ja päiväkodissa todellakin on jopa näin tehty, että ei uskalleta lukea edes jouluevankeliumia, kun pelätään, että loukataan jotain. Suomi kyllä monikulttuuristuu, mutta olemmeko vieraskoreudessa luopumassa jotain omasta identiteetistä? Onko opetusministeri ohjeistanut riittävästi, että todellakin kaikissa Suomen kuntien ylläpitämissä kouluissa ja päiväkodissa on joulujuhla, johon kuuluu myös kristillinen joulusanoma ja nämä Suomen kansan rakastamat joululaulut? Ministeri Virkkunen. Arvoisa puhemies, Opetushallitus on laatinut tästä ohjeet kouluille nimenomaan tästä lähtökohdasta, että jokaisella on Suomessa mahdollisuus harjoittaa omaa uskontoa, mutta ketään ei voi velvoittaa harjoittamaan toisten uskontoa. Ja toisaalta perustuslakivaliokunta on katsonut, että suvivirret ynnä muut ovat osa suomalaista kulttuuriperintöä, jotka kuuluvat suomalaisiin tiettyihin traditioihin ja vuodenkiertoon. Tämä kysymys on tällä kertaa loppuun käsitelty. Otetaan seuraava kysymys, edustaja Pertti Virtanen. Arvoisa puhemies, kansalaiset ja edelliseen kysymykseen liittyen aluksi hyvät joulunodotukset ja parempaa uutta omasta ja muiden perussuomalaisten puolesta. Ja sitten ministereille ikävämpää asiaa. Elämme kovia aikoja, kun hallitus on korottamassa tasavero ahneena lämmitys- ja liikkumiskustannukset ennätyksiinsä ennätyspakkasten keskellä harhoissaan Suomen lämpenemisestä. Ikään kuin tämän vastapainoksi sydämen lämmitykseksi hallitus on korottanut myös luovuuden arvoonsa, korostaa sen tärkeyttä niin pienemmälle kuin suuremmallekin yrityselämälle. Kuitenkin hallitus on antanut luovan työn tekijöille elintärkeän laitekorvauksiin liittyvän yksityisen kopioinnin hyvitysmaksun suorastaan romahtaa päivittämättä sitä nykylaitteisiin. Arvoisa puhemies, ministeri Wallin. Tämä suomalaisen kulttuurin ydintä näivertävä tilanne on paha kaikilla luovan kulttuurin alueilla, joten kysynkin, aikooko hallitus edes tämän kerran päivittää tilanteen huolimatta hallitussopimuksen isoon jakoon nalkkiintumisesta, mistä usein muuten myös puhemies Niinistö mainitsee, ja kuulla tekijöiden hädän ja noudattaa ennen kaikkea itsensä EU:n asiasta antamaa ohjeistusta. Ministeri Wallin. Arvoisa puhemies, luovan työn edellytyksiä Suomessa on todellakin tuettu tällä vaalikaudella. Vuodesta 2007 lähtien hallituksen ja valtion kulttuuribudjetti on kasvanut 100 miljoonalla eurolla. Kasvu on siis noin 35%. Tästä on hyötynyt koko luova kenttä. Tämä on hyvä pitää mielessä, kun pohditaan näitä eri kulttuurityön eri osioita.
Mitä tähän hyvitysmaksuasiaan tulee, huoli on ollut tiedossa jo pidemmän aikaa. Siihen löytyy useampia syitä, miksi tämä maksukertymä on ollut laskusuunnassa. Hallitus on tänään hyväksynyt asetuksen koskien vuoden 2011 hyvitysmaksua, ja tätä asetuksen piiriin kuuluvia laitteistoa on laajennettu sillä tavalla, että myöskin nämä ulkoiset kiintolevyt ovat jatkossa sen asetuksen piirissä. Tästä johtuen maksukertymä tulee ensi vuonna kasvamaan tähän vuoteen verrattuna arviolta noin 20-30%. Edustaja Pertti Virtanen, lisäkysymys. Arvoisa puhemies, ilmeisesti sitten luovan työntekijät oli ihan turhaa täällä ja kerännyt älyttömän adressin, koska tavallaan tämä kiintolevyjuttu oli tiedossa, mutta kysyisin ihan tässä, kun ollaan näin suomalaisia, että kun puhelimia ei saada tähän millään ja puhutaan, että hinnat nousisi sitten älyttömästi, jos sitten niin kuin puhelimet Nokia varsinkin joutuisi tähän kierteeseen, niin onko se tosiaan, oletteko te laskenut siellä, että paljon täytyisi mukaan muutama euro ehkä maksaa näistä laitteista enemmän, eikä se olisi oikeastaan keltään pois, vaan aivan kuten hallitusministeri Pekkarinenkin on korostanut, luovan työn edellytykset niin isoille pienille yrityksille koko maan taide-elämälle mahdollistuisi paljon paremmin, koska heitä innostettaisiin tällä tavalla. Ministeri Wallin. Arvoisa puhemies, että laitteiden käyttöä on tutkittu aika tarkkaan ja tiedossa on kyllä, mitkä laitteet ovat minkälaisessakin käytössä. Mitä puhelimiin tulee, on arvioitu, että noin 20% puhelimista ovat sellaisia, joita käytetään myöskin musiikin kuunteluun. 80% siis ei, ja tähän liittyy myöskin erittäin relevantti kuluttajanäkökulma. Olisi arveluttavaa syyllistää kaikkia kännyköiden haltijoita, omistajia siitä, että jotkut käyttävät näitä musiikin kuunteluun. Sen sijaan on sanottava, että tänä päivänä, kun laitekanta kehittyy hyvinkin nopeasti, ei ole olemassakaan optimaalista mallia, joka olisi täysin vesitiivis. Tämä viittaa siihen, että tulevien vuosien aikana on pakko tehdä kokonaisarviointi tämän hyvitysmaksujärjestelmän toimivuudesta, ja veikkaisin, että saamme jossain vaiheessa aivan uudenlaisen järjestelmän käyttöön. Tämä kysymys on tällä kertaa loppuun käsitelty. Seuraava kysymys, edustaja Kataja. Puhemies, eduskunnassa on aina kyselytunteja myöden kiinnitetty valtavasti, ellei peräti ylettömästi huomiota niin sanottuun paljuselliongelmaan. Meillä on yhä vankiloita, joissa ei ole joka huoneessa WC:tä, vaan ainoastaan siirrettävä irtosäiliö. Tätä on pidetty ihmisoikeuskysymyksenä ja rintamassa kysymysten nostamassa ovat olleet sekä vihreät että perussuomalaiset. Kuitenkin näitä samaisia paljuja käyttävät sekä veneilijät ja karavaanarit omissa kulkuneuvoissaan, milloin vain suinkin vapaalle lomalle pääsevät. Tämän ei ole katsottu rikkovan kenenkään ihmisoikeuksia. Moni muukin elää vankiloiden ulkopuolella varsin askeettisissa oloissa ilman rikostaustaa. Haluankin kysyä oikeusministeri Braxilta, pitäisikö meidän kuitenkin pikkuhiljaa siirtää näkökulma ja taloudelliset resurssit rikoksen tekijän eli vangin asemasta kohti rikoksen uhrin asemaa ja uhrin oikeuksia? Ministeri Brax. Herra puhemies, nimenomaan uhrin oikeuksiin on kiinnitetty tällä vaalikaudella huomiota. Rikosuhripäivystyksen tilannetta on helpotettu ja raha-automaattiyhdistys on saatu jatkamaan avustusta, vaikka se oli leikkausuhan alla. Oikeusministeriön kaikki liikenevät avustusrahat on siirretty sinne. Me olemme yhdessä ministeri Risikon kanssa myös tehneet merkittäviä uudistuksia lastensuojelualalla, enkä kyllä puhuisi paljuista. Noin myönteiseen sävyyn esimerkiksi ne kamalat olosuhteet, joissa alaikäisiä, hyvin pieniä lapsia oli äitiensä kanssa Hämeenlinnan vankilassa, kun aloitin urani, ja josta nyt on päästy eroon, on kyllä mielestäni aivan oikein saanut myös lastensuojelujärjestöiltä kiitosta. Meillä on myös tärkeä prosessi ministeri Stubbin johdolla, mutta myös tasavallan presidentin tietenkin johdolla siitä, että Suomi pyrkii YK:n turvaneuvostoon, ja silloin kaikki, muun muassa kidutuksen vastaisen komitean huomautukset, on saatava päiväjärjestyksestä pois, ja ne on saatu. Meillä on nyt tilanne, että meillä ei tosiasiassa ole kidutuksen komitean näkökulmasta enää paljusellejä, koska niissä 200 sellissä, jossa ei ole omaa vessaa, niistä pääsee öisin vessaan. Olemme siis poistaneet tämän ongelman. Lisää kysymys, edustaja Kataja. Arvoisa puhemies, jos kriminaalipolitiikkamme on sellaista, että rikoksia ei kyetä ennalta estämään, pitäisi ainakin rikosuhrien
tuki olla asianmukaista. Rikosuhrien asemaa auttavien järjestöjen rahoitukseen on täällä eduskunnassa kiinnitetty huomiota ja varoja on lisätty muun muassa monikanaisille ja rikosuhripäivystykselle. Rahoitus on kuitenkin epävarmalla pohjalla. Onko oikeusministerillä valmiutta vakinaistaa rikosuhripäivystyksen rahoitus ja tarvittaessa taata toiminta valtion toimin, kuten Euroopan neuvostokin on suositellut? Ministeri Brax. Arvoisa herra puhemies, uhreille on tietysti kaikista tärkeintä, tai hyvin tärkeintä ainakin kaikissa tilanteissa, että rikollinen jää kiinni ja saa rangaistuksen. Ja tässä mielessä uusi esitutkinta, pakkokeino- ja poliisilaki, joka on eduskunnassa käsittelyssä, antaa poliisille ja syyttäjälle nykyistä paremmat mahdollisuudet saada rikollinen kiinni, ja tämä on myös uhrien kannalta tärkeää. Sen lisäksi mainitut uhrien suojelujärjestelmät ovat olleet oikeusministeriön mielestä kaikissa budjettineuvotteluissa jo nyt olisi pitänyt siirtää kokonaan valtion taakaksi. Valtiovarainministeriö ei ollut samaa mieltä. Ja tämän takia oikeusministeriö on yhteistyössä sosiaali- ja terveysministeriön ja omilla rahoillaan huolehtinut, että tällä vaalikaudella uhrien tukijärjestöillä on parempi tilanne nyt vaalikauden lopussa, huomattavasti parempi tilanne kuin oli alussa. Mutta toivottavasti seuraava valtiovarainministeriö tukee oikeusministeriö tästä pysyvästä ratkaisusta. Yksi ratkaisu olisi Ruotsin malli, että 10% sakkotuloista siirretään suoraan säätiöön, joka tukee rikoksen uhreja. Tämä on ollut oikeusministeriön esitys ja minuutti. On myös meidän tulevaisuuskatsauksessa. Kiva, jos tekin tuette sitä jatkossa. Tämä kysymys on loppuun käsitelty. Seuraava kysymys, edustaja Kari Mäki. Arvoisa puhemies, Meksikon Cancunin kokouksessa päästiin yhä lähemmäksi kansainvälistä ilmastosopimusta ja Kioton pöytäkirjan jatkoa. Miten tämän Cancunin hyvän tuloksen varassa voidaan edetä kohti Durbania niin, että ensi vuonna saataisiin aikaan vahva ja kattava kansainvälinen sopimus? Kysyisin ministeri Lehtomäeltä, miten ministeri ajattelee, että maita voitaisiin kirittää tiukempiin tavoitteisiin, jotta maailma kokonaisuudessaan saisi leikattua päästöjä 2 asteen mukaiselle uralle? Ja vielä yksi tärkeä esillä ollut aihe oli metsien rooli hiilinieluina ja luonnon monimuotoisuus. Miten arvelisitte tulosta? Paraneeko trooppisen metsäkadon torjunta? Entä edistääkö tulos Suomessa luonnonmukaisia metsänhoitomenetelmiä, kuten jatkuvaa kasvatusta? Ministeri Lehtomäki. Arvoisa puhemies, voi yhtyä kysyjään siinä, että on kaikki syyt olla kohtuullisen tyytyväinen tuohon ilmastokokouksen päätöksiin, mutta yhtä aikaa pitää tunnistaa, että aika kova työ tässä on vielä tulevana vuonna ja tulevina vuosina edessäpäin, jotta tuo 2 asteen yhteisesti hyväksytty tavoite todella voitaisiin saavuttaa. On erityisen tärkeää nyt alkavan vuoden aikana, että tämän ilmastorahaston perustamisessa edetään niin, että uusia päätöksiä voidaan sitten ensi vuoden syksyllä tehdä. Ja tietenkin sitten esimerkiksi Kioton pöytäkirjan jatkokaudesta lopullinen päätöksenteko jäi vielä odottamaan seuraavaa osapuolikokousta. Trooppisen metsäkadon torjunnan osalta niin Cancunin tulokset olivat myöskin hyvin rohkaisevia, eli tämä Red Plus-mekanismi pääsee tässä nyt sitten asteittain käyntiin. Metsien hiilinielujen laskentasäännöistä, jotka koskevat siis niitä teollisuusmaita, joilla on Kioton pöytäkirjassa tämmöinen päästövähennystavoite, niin niiden osalta yksityiskohdat jäivät vielä jatkovalmistelun varaan, mutta uskoakseni siinä se laskentamalli on löydettävissä sellaisella tavalla, että se myös hyvin tukee pitkäjänteistä kestävää metsätaloutta. Tämä kysymys on tällä kertaa loppuun käsitelty. Kyselytunti on päättynyt.